Huomenta jälleen Metromanilasta, Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. 28. tammikuuta tulee kuluneeksi 100 vuotta siitä, kun Suomen sisällissota alkoi. Sitä myöskin on kutsuttu kansalaissodaksi, vapaussodaksi, veljessodaksi, punakapinaksi, kapinaksi, torpparikapinaksi ja kaikkein puolueettomimmin vuoden 1918 sodaksi. Voidaan sanoa, että Suomessa taisteltiin monta sotaa, koska oli siis yhteiskunnallisia jännitteitä ja sitten poliittisia ja aatteellisia jännitteitä, osin uskonnollisiakin jännitteitä. Ja sitten sota jakoi monia perheitä ja sukuja, erityisesti Etelä-, Länsi- ja Kaakkois-Suomessa. Ja tosiaan sen arvet kirvelivät useita vuosikymmeniä. Ja sitten monissa perheissä tai suvuissa vaiettiin siitä, että tietyt henkilöt oli teloitettu, sukuun tai perheeseen kuuluneet henkilöt oli teloitettu sen sodan aikana tai jälkeen. Yhteensä sodassa kuoli arviolta 38 000 ihmistä, siis hieman yli prosentti Suomen silloisesta väkiluvusta, joka oli noin 3,1 miljoonaa. Eli tämä luku on lähinnä saatu Suomen sotasurmat projektista, joka alkoi vuonna 1998. Tarkkaa lukua todennäköisesti emme tule tietämään tämän elämän aikana, koska oli paljon sellaisia punaisia tai punaisiksi epäiltyjä tai ainakin punaisten puolella taistelleita henkilöitä, jotka valkoiset teloittivat heidän antauduttuaan, eivätkä tilastoineet sitten heidän lukumääränsä. No sekä valkoiset, eli oikeistolaiset ja keskustalaiset, että sitten nämä punaiset eli sosialistit ja kommunistit halusivat toki itsenäisen Suomen, mutta heillä oli erilaisia ajatuksia sitten siitä, millainen tämä Suomen tulisi olla. Erityisesti nämä jyrkät sosialistit ja kommunistit unelmoivat siitä, että Suomesta tulisi talonpoikien ja työläisten ihanne yhteiskunta, jossa ei olisi luokkaeroja eikä paljon tuloerojakaan, jossa kaikilla olisi yhtäläiset mahdollisuudet kehittää itseään ja ketään ei sorrettaisi eikä syrjittäisi hänen syntyperänsä tai ammattinsa tai aatteellisen tai uskonnollisen vakaumuksensa vuoksi. Ja heitä kovasti innoittivat nämä kaksi Venäjällä vuonna 1917 tapahtunutta vallankumousta, erityisesti tämä niin sanottu lokakuun vallankumous, joka tapahtui Suomessa marraskuun alkupuolella, jota johtivat Vladimir Leninin bolshevikit, eli kommunistit. 6. joulukuuta 1917 eduskunta oli porvarien äänin niukalla enemmistöllä hyväksynyt itsenäisyysjulistuksen. Sosiaalidemokraatit kannattivat itsenäisyyttä myös, mutta he halusivat ensin neuvotella itsenäistymisestä Venäjän bolshevikkihallituksen kanssa. Vuoden vaihteessa 1917-1918 ensin Leninin johtama tämän Neuvosto-Venäjän hallituksen tai kommunistisen puolueen tai bolshevikkipuolueen keskuskomitea, sitten koko väliaikainen kommunistihallitus tunnustivat Suomen itsenäisyyden ja jo tammikuun 1918 aikana useat muutkin maat tunnustivat Suomen itsenäisyyden. Britannia ja Yhdysvallat lykkäsivät itsenäisyyden tunnustamista muistaakseni kesään 1919 asti. Silloin Suomessa astui voimaan tasavaltalainen demokraattinen perustuslaki, joka sitten tarkoitti sitä, että Suomesta ei tulisi kuningaskuntaa, ja sitten
toinen tekijä, joka oli tärkeämpi tekijä, joka sitten pidätti brittien ja amerikkalaisten päätöstä tunnustaa Suomen itsenäisyys, oli se, että he taistelivat Saksaa vastaan, eivätkä he halunneet, että Suomeen tulisi saksalaissyntyistä kuningasta. Suomen elintarviketilanne oli vuonna 1917 heikentynyt jo senkin takia, että ulkomaankauppa oli sangen niukkaa ensimmäisen maailmansodan vuoksi ja sitten siksi, että äkkiä tämän helmikuun eli gregoriaanisen kalenterin mukaan maaliskuun vallankumouksen jälkeen loppuivat nämä asetilaukset sisä-Venäjältä ja tuhansia ihmisiä jäi työttömäksi ja sitten sen takia myöskin, että kevät oli aika viileä, toukokuun alkupuolellakin satoi lunta joissain osissa Suomea ja kesä oli kuiva, joten viljasato jäi melko heikoksi. Ja sitten oli tämä järjestysvallan tyhjiö, koska suurin osa sotilaista ja poliiseista joko erosi viroistaan tai erotettiin. Ja sen takia alettiin muodostaa ympäri Suomea vapaaehtoisia suojeluskuntia, jotka olivat porvarillisten miesten yhteisöjä, maanpuolustusjärjestöjä ja sitten punakaarteja, joita toki oltiin nähty jo vuonna 1905 suurlakon aikana. Ja ristiriidat tosiaan kärjistyvät siten, että vajaat 2 kuukautta sen jälkeen, kun virallisesti Suomi oli julistautunut itsenäiseksi tasavallaksi, niin tämä sisällissota alkoi. Niin, sodan nimistä. Sisällissota on sen tai siinä mielessä perusteltu nimi tälle vuoden 1918 sodalle, että taistelua käytiin yhden maan eli Suomen sisällä. Ja kuten huomaamme nykyisin meneillään olevista sisällissodista tai niistä, joiden jälkimainingit vielä tuntuvat, Ukrainan sisällissodasta Itä-Euroopassa ja sitten Syyrian sisällissodasta Länsi-Aasiassa eli Lähi-idässä ja Jemenin sisällissodasta Arabian niemimaalla Lähi-idässä myöskin, niin usein sisällissotiin sekaantuu vähintään yksi ulkomaan, joko virallisesti lähettämällä joukkojaan tai ainakin antamalla vapaaehtoisten sotilaiden mennä sinne tai antamalla aineellista tai aseellista apua tai molempia vähintään yhdelle sisällissodan osapuolelle. Vapaussota on sikäli perusteltu nimi vuoden 1918 sodalle, että porvarien eli valkoisten voitto siinä joko takasi Suomen itsenäisyyden tai ainakin nopeutti Suomen lopullista itsenäistymistä ja sen tunnustamista. Kansalaissota on sikäli perusteltu nimi, että suurin osa taistelijoista oli saman maan eli Suomen kansalaisia, vaikka sitten oli tuhansittain muitakin lähinnä saksalaisia ja venäläisiä sotilaita ja olihan sitten jonkin verran ruotsalaisiakin vapaaehtoisia sotilaita. No sitten veljessota on sikäli perusteltu, että niin kuin sanoin jo tässä videossa, sota jakoi perheitä ja sukuja, varsinkin Etelä-, Länsi- ja Kaakkois-Suomessa, jossa suurin osa näistä taisteluista koettiin. Sitten tämä niin yhden aika aatteellisesti ja poliittisesti ladatun nimen tälle sodalle unohdin mainita, oli luokkasota. Varsinkin kommunistit, mutta myöskin osa sosialisteista kutsui sitä pitkään luokkasodaksi, mutta se jossain määrin vääristää sodan luonnetta, koska köyhienkin suomalaisten, kuten torppareiden eli vuokraviljelijöiden keskuudessa oli huomattava määrä joko valkoisten kannattajia tai ainakin heidän myötäilijöitään. Siinä mielessä luokkasota
jossain määrin kuvaa sodan luonnetta, että Suomen rikkaista, siis yläluokasta, kuten tehtaanomistajista ja muista varakkaista liikemiehistä, suuri enemmistö kannatti valkoisia, jos ei aatteellisista eikä poliittisista syistä, niin ainakin taloudellisista syistä, koska he pelkäsivät menettävänsä omaisuutensa ja mahdollisesti henkilökohtaisen vapautensa ja jopa henkensäkin, jos punaiset voittaisivat. Ja niin kuin videon mahdolliset katsojat muistavat, niin tuon Väinö Linnan romaanin Täällä pohjan tähden alla, oliko toisessa osassa, kuvattiin, mitenkä tämä suomenruotsalainen barooni siellä kuvitteellisella pentinkulman tai kuvitteellisessa pentinkulman kunnassa sitten tultiin hakemaan kotoaan ja sitten ammuttiin. Ja häntä niin kuin syytettiin työläisten ja talonpoikien, myöskin torpparien riistämisestä. Ja sitten keskiluokastakin suurin osa oli valkoisten puolella, siis keskiluokalla nyt tarkoitan esimerkiksi tuomareita, lääkäreitä, opettajia ja niin edelleen. Valkoisten puolella tai ainakin myötäili valkoisia. Talonpojista varakkaammat olivat sangen suurella enemmistöllä valkoisten puolella, mutta sitten köyhemmistä talonpojista huomattava osa kannatti tai ainakin myötäili punaisia, ellei muuten niin ainakin saadakseen turvatumman taloudellisen aseman. Ja torpparit eli vuokraviljelijät olivat erään tutkimuksen mukaan aika tasan jakaantuneet valkoisten ja punaisten kannattajiin. Työläisistä, erityisesti tehdastyöläisistä, suuri enemmistö joko kannatti aktiivisesti tai ainakin myötäili punaisia. No sitten kapina tai punakapina, siinä mielessä perusteltu nimi vuoden 1918 sodalle, että nämä punaiset kapinoivat maan laillista hallitusta eli Svinhufvudin senaattia vastaan. Torpparikapina siinä mielessä, että huomattava osa torppareista halusi niin kuin mahdollisimman nopeasti tämän omistusoikeuden viljelemiinsä maihin ja peltoihin ja sitten jossain määrin metsiin, ja he liittyivät punaisten puolelle, jos ei aatteellisista eikä poliittisista syistä, niin innostuksesta, koska he uskovat, että punaisilla oli enemmän sydäntä, enemmän aitoa välittämistä heitä kohtaan. No nyt sitten näitä, ja sitten tietysti nämä kolme ulkomaata, jotka aktiivisesti puuttuivat sisällissotaan, Ruotsi, Saksa ja Neuvosto-Venäjä. Minkä vuoksi? Ruotsi halusi ottaa Suomelta Ahvenanmaan, vedoten siihen, että esimerkiksi, että historiallisesti Ahvenanmaa ei ollut oikein kuulunut Suomeen, ja sitten, että suuri enemmistö ahvenanmaalaisista oli, niin kuin edelleenkin on, ruotsinkielisiä. Sitten Ahvenanmaalla oli pidetty jonkinlainen, no ei nyt kansanäänestys, mutta oli niin kuin ilmeisesti adressiin kerätty tuhansia ahvenanmaalaisten nimet, ja he kannattivat itsenäisyyttä. Ja sitten oli tämä toimittaja, kansanedustaja Julius Sundblom, joka myöskin oli innokkaasti mukana. Siis ei Ahvenanmaiden itsenäisyyden, vaan Ahvenanmaan Ruotsiin liittämisen puolesta perustetussa kansanliikkeessä. Ja Ruotsi miehittikin Ahvenanmaan sisällissodan alkuvaiheessa. Ja tämä kiista sitten ratkesi, siis sisällissodan jälkeen ruotsalaiset joukot joutuvat poistumaan Ahvenanmaalta, mutta sitten, koska Ruotsi edelleen virallisesti vaati Ahvenanmaalta kuuluvaksi itselleen, niin Suomi vei asian kansainliittoon, ja se päätti sitten vuonna 1921, että Ahvenanmaa kuuluu Suomelle, mutta Ahvenanmaalle piti antaa laaja itsehallinto. Vaaleilla valittavat maakuntapäivät ja niille vastuullinen hallitus, oma lippu ja postimerkki ja sitten ruotsin kielen asema turvattava. Edelleenkin
ruotsin kieli on ainoa virallinen kieli Ahvenanmaalla, vaikka toki suomeakin opetetaan ja opiskellaan ja puhutaan. Ja sitten Ahvenanmaalle ei saanut sijoittaa sotajoukkoja eikä linnoituksia. Toisin sanoen se piti demilitarisoida ja nämä säädökset ovat edelleen voimassa. No sitten Saksa halusi laajentaa vaikutusvaltaansa Pohjois-Euroopassa, Itämeren alueella ja saada paremman, edullisemman aseman tulevia rauhanneuvotteluja varten. Saksan ydinsotilasjohto tiesi silloin talvella ja keväällä 1918, että maa tulisi häviämään sodan ympärysvaltoja, erityisesti Yhdysvaltoja, Britanniaa, Ranskaa vastaan, mutta se halusi ainakin välttää tämän nöyryyttävän ehdottoman antautumisen ja myöskin saada mahdollisimman lievät rauhanehdot itselleen. Ja sitten Neuvosto-Venäjä luonnollisesti halusi johtajansa Leninin ja hänen apulaisensa Trotskin johdolla levittää tätä niin sanottua maailmanvallankumousta, bolshevistista eli kommunistista vallankumousta länteen. Ja Lenin itse asiassa sen takia tunnusti niin nopeasti Suomen itsenäisyyden, että hän uskoi, että Suomeen leviäisi tämä bolshevistinen vallankumous ja että Suomi sitten vapaaehtoisesti liittyisi Neuvosto-Venäjään myöhemmin tai käytännössä tulisi sen satelliittivaltioksi. No niin, sisällissodan tätä aikajanaa. 27. tammikuuta 1918 Venäjän saarelaiset jatkovat Kuolemajärvelle, joka oli pitäjä tai kunta Kannaksella, Karjalan Kannaksella, jossa käytävä Kämärän taistelu oli sisällissodan ensimmäinen varsinainen yhteenotto. Pietarista samana aamuna lähetetty suuri asejuna pääsi läpi suojeluskuntalaisten väijytyksestä ja punakaartit saivat suuren aselastin käyttöönsä. Mutta taistelu hidasti junaa siten, että Savon punakaartit eivät ehtineet saada asetoimitusta ajoissa ja jäivät valkoisten armoille. Ylipäällikkö Ali Aaltonen, jonka oikea nimi oli Aleksi, julisti päiväkäskyssään punakaartit tulevan vallankumoushallituksen joukoiksi, mutta samana päivänä hänet erotettiin ja hänen tilalleen punakaartien ylipäälliköksi valittiin Eero Haapalainen. Punakaartien liikekannallepano Helsingissä käynnistyi myöhään illalla. Turussa ja Kotkassa punakaartit ottivat vallan jo aiemmin päivällä. 28. tammikuuta punakaarti otti haltuunsa Helsingin ja useita muita kaupunkeja. Kullervo Mannerin johtama Suomen kansanvaltuuskunta aloitti Helsingissä toimintansa punaisten hallituksena. Svinhufvud ja muut Helsinkiin jääneet senaattorit piiloutuivat. Vaasaan lähetetyt senaattorit saapuivat turvallisesti perille. Mannerheimin johtamat suojeluskuntajoukot aloittivat venäläisten varuskuntien aseista riisunnan Pohjanmaalla. 29. tammikuuta Mikkelin punakaartit antautuivat valkoisille. 31. tammikuuta punaiset teloittivat 15 suojeluskuntalaista Suinulan verilöylyssä. Kristiinan kaupungin venäläinen varuskunta riisuttiin aseista ja koko Etelä-Pohjanmaa tuli valkoisten haltuun. Ensimmäisenä helmikuuta Vaasan senaatti aloitti Vaasassa toimintansa valkoisten hallituksena, antaen julistuksen, jossa se kehotti kansalaisia alistumaan hallituksen johtoon vallankaappausta vastaan käytävässä taistelussa ja ilmoitti luovuttaneensa kaiken taistelua koskevan määräysvallan kenraali Mannerheimille. Toisena helmikuuta Työmieslehti paheksui valkoisten vankien surmaamista ja kansanvaltuuskunta lakkautti porvarilliset sanomalehdet. Vilppulan rintaman taistelut käynnistyivät ja Tervalan taistelut pysäytti punaisten etenemisen Rovaniemeltä. 3. helmikuuta Iivo Ahava perusti suomalaisista metsätyöläisistä kootun punakaartin Vienan Karjalassa sijaitsevassa Kantalahdessa. Jääkärikapteeni Arne Sihvo sai komentonsa Karjalan ryhmän. Oskari Tokoi tapasi Pietarissa bolshevikkijohtoa, joka lupasi toimittaa Suomeen 10 vaunulastillista viljaa. Oskari Tokoi oli toiminut muistaakseni puolisen vuotta Suomen pääministerinä vuonna 1917.
4. helmikuuta latvialaisista tarkka-ampujista koostuva Tukumsin komppania lähti Pietarista punaisten avuksi Savon rintamalle. 5. helmikuuta Saksa päätti hajottaa jääkäripataljona 27, jotta suomalaiset jääkärit voitaisiin kotiuttaa auttamaan valkoisia. 6. helmikuuta Vaasan senaatti julkaisi vetoomuksen, jossa kaikki asekuntoisia miehiä kehotettiin liittymään suojeluskuntiin, ja Mannerheim määräsi työväenlehdet lakkautettaviksi. Valkoiset hyökkäsivät ensimmäisen kerran Varkauteen, siis Pohjois-Savoon, mutta punaiset pakottivat heidät perääntymään. Tornion taistelu päätti Pohjois-Suomen sotatoimet, jonka jälkeen koko Lappi ja Oulun lääni olivat valkoisten hallussa. Ja sitten Porin maalaiskunnassa sijaitsevalla vanha kartanon tilalla käydyn taistelun jälkeen punaiset teloittivat 11 vankia Porin Lyseon joukkomurhassa. 7. helmikuuta uuteen kaupunkiin kokoontuneet Vakka-Suomen suojeluskunnat vetäytyivät jään ylitse kohti Ahvenanmaata. Punaiset valtasivat Samonrannan varrella sijaitsevan Mäntyharjun. 8. helmikuuta Kuopion valtaus tapahtui verettömästi, kun kasarmialueelle ryhmittynyt punakaarti antautui käytännössä taistelutta. Punaiset valtasivat Porvoon. Kansanvaltuuskunta ja neuvostojen Venäjän hallitus aloittivat keskinäiset neuvottelut, joissa käsiteltiin muun muassa alueen luovutuksia ja kauppasuhteita, venäläisten sotavoimien poistumista Suomesta sekä bolshevikkien mahdollista aseiden ja vapaaehtoisjoukkojen toimittamista punaisten avuksi. 9. helmikuuta punaiset ottivat haltuunsa Karjalan kannaksella sijaitsevan Kavantsaaren rautatieaseman. 10. helmikuuta yhteenotot Länsi-Uudellamaalla alkoivat Siuntiossa käydyllä Suitian taistelulla. 11. helmikuuta valkoiset torjuivat punaisten hyökkäyksen Mäntyharjulla. Antrian taistelut alkoivat Karjalan kannaksella. 12. helmikuuta Mäntyharjun ja Mikkelin välillä käytiin kiivaita taisteluja. Punaiset joutuivat saaroksiin, mutta raivasivat ulos pääsyn ja pakottivat valkoiset perääntymään. Kansan valtuuskunta lakkautti kaikki kirkollisverot. Tässä välihuomautuksena suuri enemmistö suomalaisista papeista oli joko suoraan tai välillisesti valkoisten puolella, osa uskonnollisista syistä, koska monet punaiset suhtautuvat sangen kielteisesti kirkkoon, ja huomattava osa heistä oli joko Jumalan kieltäjiä tai sitten epäilijöitä. Ja sitten varsinkin ylempi papisto osin taloudellisista syistä myös. Ja osittain myös poliittisista syistä, koska monet papit olivat porvarillisesti suuntautuneita. 13. helmikuuta jääkäripataljona 27 hajotettiin Liepaajassa ja Latviassa järjestettiin jääkärien sotilasvala ja lipun vihkiäistilaisuus. 9 a.m. 14. helmikuuta Uudenkaupungin suojeluskuntalaiset valtasivat Ahvenanmaalla Preestöön Lennätin aseman kotiuttamista odottavilta venäläisiltä. 15. helmikuuta Ahvenanmaan miehitys käynnistyy, kun ruotsalainen laivasto-osasto nousi maihin Eckeröössä. 17.–19. helmikuuta oli Godbyn taistelut, joiden jälkeen valkoiset teloittivat Färsundetin jäällä 8 Turun punakaartin jäsentä. 18. helmikuuta yleinen asevelvollisuus astui voimaan Vaasan senaatin päätöksellä. Vienan Kemissä kokoontunut Karjalan kansalliskomitea vastusti alueen liittämistä Suomeen ja ehdotti Itä-Karjalan itsenäistymistä Neuvosto-Venäjästä. 19.–21. helmikuuta oli Varkauden taistelu Pohjois-Savossa. Valkoiset voittivat ja sen jälkeen valkoiset teloittivat ainakin 80 punaista niin sanotussa Huruslahden arpajaisissa. 21. helmikuuta punaisten ensimmäinen maanlaajuinen yleishyökkäys käynnistyi. Karjalan rintamalla alkoi Raudun taistelu ja Satakunnan rintamalla Pomarkun taistelut. 22. helmikuuta Laviassa käyty Sampokosken taistelu pysäytti punaisten etenemisen kohti Kankaanpäätä.
Punaiset valtasivat Itä-Hämeessä Heinolan ja Satakunnassa Pomarkkun ja Ahlaisen, mutta Keski-Suomessa heidät lyötiin takaisin Kuhmoisista. 23. helmikuuta Antrian rintamalla vierailut kenraali Mannerheim antoi kuuluisan miekkavalansa. Kansan valtuuskunta julkisti Otto Ville Kuusisen valmistelevan valtiosääntöesityksensä, jossa haluttiin toteuttaa jyrkkä parlamentarismi, eli eduskunnalle keskittää mahdollisimman paljon valtaa. Ja tietysti sitten tämä sosialistinen valtiojärjestys myös, tai sosialistis-kommunistinen. 25. helmikuuta 1261 jääkärin muodostama pääjoukko saapui jäänmurtaja Sammon johtamassa saattuessa Vaasan Vaskiluotoon. Kenraali Mannerheim antoi ammutaan paikalla julistuksen, joka käynnisti vangeiksi joutuneiden punaisten massateloitukset. Ensimmäisenä maaliskuuta Suomen kansanvaltuuskunta ja Neuvosto-Venäjän hallitus solmivat valtiosopimuksen. 3. maaliskuuta punakaartin Eero Haapalainen ja sotilasneuvonantaja Mikhail Svechnikov laativat suunnitelman punaisten toisesta yleishyökkäyksestä. Viidentenä maaliskuuta saksalaiset nousivat maihin Eckeröössä ja miehittivät ruotsalaisten hallussa olleen Ahvenanmaan. Kuudentena maaliskuuta liittoutuneiden Pohjois-Venäjän interventio alkoi ja Vaskiveden taistelu käynnistyi Virroilla. 7. maaliskuuta senaatti solmi Saksan kanssa rauhansopimuksen sekä kauppa- ja merenkulkusopimukset, jotka hyödyttivät lähinnä Saksaa. 10. maaliskuuta punaiset surmasivat 16 A. Ahlströmin osakeyhtiön pääkonttorin johtohenkilöä ja muuta virkailijaa Koliahteen joukkomurhassa. Valkoiset surmasivat puolestaan 11 haavoittunutta punaista ja 2 lääkintämiestä Harmoisten sairashuoneen joukkomurhassa. 15. maaliskuuta valkoisten suurhyökkäys Hämeen rintaman pohjoisosassa käynnistyi Kurun taistelulla ja samalla Tampereen taistelu alkoi. 16. maaliskuuta Längelmäellä käytiin Länkipohjan taistelu, jonka jälkeen valkoiset teloittivat ainakin 80 antautunutta punakaartilaista Länkipohjan verilöydyssä. 17. maaliskuuta Kyröskosken taistelu käynnistyi Hämeenkyrössä ja Itkaalisissa. 18. maaliskuuta punaisten asejuna saapui vihdoin Kantalahteen. Samana päivänä Eversti K.F. Wilkmanin johtamat valkoiset valtasivat Oriveden, mutta joutuivat tilapäisesti perääntymään. 12. maaliskuuta punaisten evakuoitua Vilppulan rintaman joukot etelään valkoiset valtasivat Oriveden uudelleen ilman taistelua. Eero Haapalainen syrjäytettiin punakaartin ylipäällikön tehtävästä. Tilalle nimitettiin Eino Rahja, Adolf Taimi ja Evert Eloranta. 21. maaliskuuta Suomen punaisen kaartin pohjoisin rintama aloitti Kantalahdesta hyökkäyksen kohti länttä. 22. maaliskuuta punaiset valtasivat Rankin Linnakesaaren ja estivät näin saksalaisten suunnitteleman maihin nousun Kotkaan. Valkoiset aloittivat Tampereen saartamisen valtaamalla Aitolahden ja Kangasalan. 23. maaliskuuta Sallan suojeluskunta piiritti Iivo Ahavan lähettämään Kantalahden punakaartin osastoa Killisjärvellä. Kansanvaltuuskunta laajensi vallankumousoikeuksien toimivaltuuksia. 24. maaliskuuta Nivalan taistelu Tuntsajoen varrella Kuolajärvellä. Ja Svinhuvud palasi Saksasta Vaasaan ja otti valkoisen hallituksen johtoonsa. Messukylän taistelu 24. ja 25. maaliskuuta johti siihen, että valkoiset saivat täysin tämän Tampereen saartoon. 26. ja 27. maaliskuuta valkoiset hyökkäsivät ensimmäisen kerran kohti Tampereen keskustaa, mutta hyökkäykset torjuttiin. 28. maaliskuuta eli kiirastorstaina valkoiset hyökkäsivät ruotsalaisen prikaatin tukemina kohti Tamperetta Kalevankankaalla
Se oli eräs sodan verisimpiä taisteluja. Tampereen puolustusta johtanut punaisten komentaja Hugo Salmela kuoli taisteluihin liittymättömässä räjähdysonnettomuudessa omassa päämajassaan. 29. maaliskuuta alkoivat Lempäälän Vesilahden taistelut. Silloin ja 30. maaliskuuta Noormarkussa käytiin Harjakankaan taistelu, joka oli Satakunnan rintaman verisin yhteenotto. 30. maaliskuuta Oskari Tokoin lähettämä suuri viljajuna palasi Siperiasta Helsinkiin viljalastissa. 31. maaliskuuta Baanajärven rajakahakka Kantalahden punakaartilaisten ja Kuusamon suojeluskunnan välillä tapahtui. 1. huhtikuuta Lenin kielsi Suomen punakaarteja operoimasta Neuvosto-Venäjältä rajan yli Suomeen. 3. huhtikuuta 13 000 Saksan Itämeren divisioonan sotilasta nousi maihin Hangossa kenraalimajuri von der Goltzin johtamana. 5. huhtikuuta saksalaiset ja venäläiset solvivat Hangon sopimuksen. Kivisalmen taistelu käytiin Pietari Auton johtamien valkoisten ja Aleksi Tuorilan punakaartilaisten välillä. Raudun taistelu Karjalan kannaksella päättyi Pietarin suomalaisen punakaartin ja venäläisjoukkojen antautumiseen. 6. huhtikuuta Tampereen taistelu päättyi ja antautuneita punaisia alettiin keskittää Tampereen vankileirille. Samalla satoja antautuneita surmattiin Tampereen teloituksissa. Karjaan taistelu läntisen Uudellamaalla oli ensimmäinen saksalaisten maihinnousunsa jälkeen käymä yhteenotto punaisten kanssa. 7. huhtikuuta Itä-Karjalassa käydyssä Kuivitsalammen taistelussa kaatui 32 valkoista ja 2-4 punaista. Virosta laivattu 2500 miehen osasto Brandenstein nousi maihin Loviisan valkossa Otto von Brandensteinin johdolla. 8. huhtikuuta Itä-Karjalassa punaiset torjuvat KM Valleniuksen johtaman valkoisten hyökkäyksen Soukelon toisessa taistelussa. Kansanvaltuuskunta ja punakaartin esikunta siirtyivät saksalaisten hyökkäyksen uhatessa Helsingistä Viipuriin. Sitten 9. huhtikuuta saksalaiset vetäytyivät Kymilinnan luota takaisin Loviisaan. Punaisten puhelinliikennettä salakuunnellessaan saksalaiset tulkitsivat väärin, että Kouvolan seudulla olisi jopa 30 000 vihollista. 11. huhtikuuta punaisten johto järjestettiin uusiksi Viipurissa. Kullervo Manner nimitettiin diktaattoriksi. Leppävaaran taistelu Espoossa käytiin. Sen jälkeen saksalaisille avautui vapaa tie kohti Helsingin esikaupunkeja. 12. huhtikuuta Eskilomin taistelu käytiin Liljendaalissa. Ja saksalaiset valloittivat kylän. Punaiset jättivät Turun paeten kohti itää. 12.–13. huhtikuuta oli Helsingin taistelu ja kenraali von der Goltzin joukot valtasivat kaupungin. Saksalaiset katkaisivat päärajan Tikkurilan eli Vantaan taistelussa. 13. huhtikuuta punaiset jättivät Porin ja pakenivat Kokemäen, Lauttakylän ja Alastaron kautta kohti itää. 14. huhtikuuta saksalaiset järjestivät voiton paraatin Helsingin senaatin torilla kaupungin valtauksen kunniaksi. 99 Raudun taistelussa vangeksi jäänyttä venäläistä ammuttiin Joesuun noljakassa. 14.–15. huhtikuuta käytiin Uudenkylän taistelu Nastolassa. Saksalaiset valtasivat Uudenkylän rautatieaseman menettäen sen seuraavana päivänä. 15. huhtikuuta hyökkäys Kausalaan peruttiin Kymenlaaksossa, kun punaisten uskottiin hyökkäävän lännestä. 17. huhtikuuta Karkun taistelu päätti sotatoimet Satakunnan rintamalla. 17.–18. huhtikuuta punaiset vetäytyivät Asikkalassa käydyn Anjanpellon taistelun jälkeen Lahden ja Vierumäen suuntaan. 18. huhtikuuta Kilislammen taistelu päätti taistelut Itä-Lapin suunnalla. 19. huhtikuuta Lahden taistelu käynnistyi ja punaiset surmasivat 22 Mustialan maanviljelysopiston oppilasta Kanta-Hämeessä, niin sanotut Kuurilan junamurhat. 19.–21. huhtikuuta käytiin Hyvinkään taistelu. 20. huhtikuuta saksalaiset valtasivat Lahden etelästä. 22. huhtikuuta Riihimäki valloitettiin.
23. huhtikuuta valkoiset katkaisivat Viipuri-Pietarin radan Raivolassa. 24. huhtikuuta valkoiset valtasivat Terijoen ja Viipurin taistelu käynnistyi. 25. huhtikuuta lähestulkoon punaisten ylinjohto pakeni aamuyöllä Viipurista laiva saattuessa Pietariin. Vain Edward Jylling jäi Viipuriin. Lempäälän suunnasta vetäytyvät punaiset murtautuivat valkoisten linjojen läpi Laitikkalan taistelussa Pälkäneellä. Lappeenrannan punakaartin etsivä osasto ja Porin punakaartin osasto surmasivat 23 valkoista vankia Lappeenrannan joukkomurhassa. 26. huhtikuuta Hämeenlinna vallattiin. 26.–27. huhtikuuta Hämeenlinnasta lähteneen punaisen pakolaiskolonnan ja valkoisten välinen Alvettulan taistelu käytiin. Sitten 27.–28. huhtikuuta Viipurin lääninvankilan joukkomurhassa surmattiin yli 30 valkoista vankia. 27. huhtikuuta kansanvaltuuskunta kokoutui viimeisen kerran Pietarissa. 28. huhtikuuta oli hauhontaistelu. Useana päivänä suoritetut Kouvolan ja Korian joukkomurhat huipentuivat kauppaneuvos Gösta Björkenheimin murhaan. 28. ja 29. huhtikuuta punaisten pakolaiskolonna jatkoi matkaansa kohti Lahtea. 29. huhtikuuta valkoiset valtasivat Viipurin. Hollolan teloitukset käynnistyivät. 30. huhtikuuta noin 30 000 punakaartilaista ja Länsi-Suomesta kohti itää pyrkinyttä pakolaista joutui valkoisten ja saksalaisten vangiksi Lahden seudulla. Ja saman päivän iltana sitten säveltäjä Toivo Kuula juhli valkoisten kanssa, jääkärien kanssa voittoa tai Viipurin valtausta Viipurin seurahuoneella. Jäi sitten sinne sen jälkeen, kun hänen vaimonsa Alma lähti. Ja hieman ennen puolta yötä mahdollisesti Pirinen ampui häntä päähän. Kuula menehtyi Viipurin sairaalassa haavoihinsa 18. toukokuuta. Ensimmäisenä toukokuuta Lahden länsipuolella saaroksi joutuneet punaiset antautuivat. Valkeakosken naiskaartin joukkoteloitus suoritettiin. Toisena toukokuuta Västankvarnin teloitukset käynnistyivät Länsi-Uudellamaalla. Valkoiset valtasivat Kouvolan. 3. toukokuuta brittiläinen joukko-osasto teki maihinnousun Metsamon vuonolle ja karkoitti suomalaiset 3 päivän taistelun jälkeen. 4. toukokuuta punaiset antautuivat taistelutta Inkeroisissa ja valkoiset saattoivat edetä ilman vastarintaa, merkittävää vastarintaa Kotkaan ja Haminaan. Senaatti palasi Vaasasta Helsinkiin. 5. toukokuuta viimeiset 800 punakaartilaista antautuivat Pyhtään Ahvenkoskella. 10. toukokuuta suomalaiset tekivät vastarihyökkäyksen Petsamossa, mutta britit löivät heidät takaisin. 11. toukokuuta Suomen senaatti ilmoitti, ettei se tunnustanut diplomaattisuhteita Neuvosto-Venäjän kanssa. 14. toukokuuta venäläiset poistuivat Inon linnakkeesta ja räjäyttivät sen puolustuslaitteet lähtiessään. 15. toukokuuta valkoiset miehittivät Inon linnakkeen rauniot. Ja sitten 16. toukokuuta pidettiin valkoisen armeijan voiton paraati Helsingissä. 18. toukokuuta eduskunta valitsi Per Edvin Svinhufvudin Suomen valtion hoitajaksi, eli väliaikaiseksi valtion päämieheksi.